Moro Mika! Moro! Ootapa, mikä täällä on niinku Mika meininki? Onko Mika kaikki hyvin ja onko housut jalassa ja Joo. on kaikki on ihan jees ja onko meillä unohtunut jotain Mika? Ei. Ollaanko me unohdettu jotain? Ei. Oletko ihan varma? Ole. Katsopa sun selkää tai näytä sun selkää. Näin mä luulen Mika, että me ollaan vielä unohdettu vähän jotain. Ollaan. Me ollaan. Ja mitä me ollaan? unohdettu? No, täällä on myöskin muitakin tämmösiä perussankareita niinku Hasti. Onko meillä Du-Hastilla unohtunut jotain muuta? Täällä on Pasi, Poro Rock 2010. Kaikki ääliöt on paikalla ja tää on aivan perse. Ei vaan, me ollaan vaan päissä.